liittyy ihanaan Arvo Pärttiin, joten se menee nyt näin. On kuuntelemisen väärtiä, kun dikkaa Arvo Pärttiä. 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 Seuraava juttu liittyy siihen, että ihmiset ovat kokoontuneet suurlähetystöjen eteen osoittamaan ei vain mieltään, vaan enemmänkin hyvän fiiliksen antaumuksellisia ulosantoja. Nyt tuli kyllä niin jumalattoman vaikeasti, mutta joka tapauksessa jengi dikkaa siitä, mitä tietyt valtiot ovat meille antaneet. On se sitten, että Italia on tarjonnut meille hyvää ruokaa ja näin poispäin, mutta tällä hetkellä ympäri Helsinkiä on ihmisjoukot kiittämässä näitä valtioita ja nimenomaan ihmisiä näissä valtioissa. Me olemme täällä Katjan kanssa fiilistelleet jo aika monta maata läpi ja nyt mentiin Eestiin, Viro, meidän rakas etelänaapurimme, joka puhuu aika samanhenkistä kieltä kuin me, mutta ei sitä kyllä hirveästi saa selvää. Osaatko Viroa? Muistaakseni, ootapas nyt te. Vai pitää ihan kaivaa tuolta jostain? Oliko se, että maito on piim? Joo. Osaatko sä? Joo, en mä kovin hyvin. Kattokaa, kun meillä on nyt tää vieraskin. Niin, Irma Optimisti. Joo. Täällä toi hyvän, mut on varmaan kutsuttu ton nimen takia, joka on kyllä yksi kannanotto tähän asiaan niin kuin yksilön kannalta. Niin, totta, joo. Se sun nimi on oikeasti Optimisti. Joo, muuten se on ihan semmoinen eteläpohjalainen, että toi on kivempi niin kuin taiteilijan nimenä, kun se voi ottaa kuka vaan meistä. Niin, Se on mahtavaa. Oot sä optimistinen henkilö? No siinähän se ongelma on, että ei aina, mutta että yritän. Joo, hyvä pyrkimys. Eli nimi tavallaan ohjaa siihen suuntaan tietyllä tavalla. Joo, se ohjaa ja sitten ihmisten suhtautumista muuhun, koska he ajattelevat, että minä tuon sitä sellaista jotain optimismia ja se on kyllä vaikea juttu, mutta kun tekin olette lähtenyt näin niin isolla repertuarilla että ihan valtiotasolla, niin tuo on hienoa. Se on vaan vaikeeta, jos ajattelee, että se on vaikeeta. Ai Eikö niin oo? joo. Niin. Mä oon myös matemaatikko, niin ihmiset luulee, että se on hirvittävän vaikeaa. No mut niin. No mitäs optimismia löydämme rakkaasta etelänaapuristamme? No se on yksi tämmöinen, joka on tässä mun edustamassani taidelajissa eli performanssissa on kova sana. Siellä on vähän ihmisiä, mutta on semmoista muussakin, mutta siellä uskalletaan valtavan nopeasti tarttua haasteisiin. Kyllähän mekin ollaan otettu niiltä esimerkkiä. Ja sitten siellä mennään kyllä aika äkkiä vähän ylikin, että niiden osat performanssiryhmät on semmoista rajua, semmoista ihan mieletöntä. Että ne vähän varmaan vielä hakee. Ne ovat semmoisessa vaiheessa, mutta ne on erittäin rakkaita naapureita ja sanoisinko, että dikkaan kyllä jonkun verran enemmän kuin toista. Ja eilen mulla oli tuolla, kun mä järjestin biennaalia, niin Noises of Russia oli venäläisiä, niin jotenkin niihinkin alkaa jo lämmetä. No niin, mahtavaa. Eli käymme positiivisella linjalla.